tuolla video on täällä. Ja Mulsanen Corner, Jani Kuskina.
toiseen suuntaan. Ensimmäinen sikaani mulsanen suoralla, mitä olisi tehty tähän myöhempään vaiheeseen, että vauhditti olisi niin kovia.
haturataosuutta, tuo jatkuu rata ehkä tuonne stadionin osuudelle, mitkä on aitojen takana, missä myös niin lyhyempi kilparata tai normi, nykyään on normimittainen kilparata. Älyttömän mielenkiintoinen paikka käydä katsomassa. Ikoinen rata- ja katuosuus ja maailmassa on hienoa päästä tän näkee tämmönen. Käydään katsoa vielä tuossa nopeasti, missä menee yli toi rata tuossa täältä normikatualueelta. Tuolla meillä ihan kohta edessä näkyy, niin tosiaan tuossa menee. Sisäosilla, missä on kaikkia firmoja ja tuossa oli Porschen testirata juuri äsken vasemmalla, missä käy maastureita demoomassa. Ja siis kartingradat löytyy täältä sisältä ja laivissa just sen kartingradan. Nyt lähdettiin Mulsanen takasuoralle, 6 kilsan suora. Täällä mennään 400 lemanssis. Nykyään onneksi on sikaneita. Tai onneksi on onneksi. Tehdään nopea ratakierros, katsotaan miltä tää näyttää. Mulsanen takasuoralle. Tuosta aukeaa suora. Täällä on pieniä sikaneita tai normiliikenne johdetaan sillä aikaa pois tuon liikenneympyrään, mutta kisoissa rata menee tuosta suoraan. Palataan tähän siihen radalle ihan tuossa liikenneympyrän jälkeen. Todella makea päästä kokeilemaan niin näkee rata. Ja täällä ihmiset ajaa täällä joka päivä, että täällä suljetaan vaan sitten niin kuin ison kisaa.
sikani katsottu. Jatketaan, se olisi ensimmäinen sikani mulsanen suoralla. Pitäisi tehdä tähän myöhempään vaiheeseen, että vauhditti olisi niin kovia.
se osio, mitä pystyy ajamaan katurataosuutta. Tuo jatkurata ehkä tuonne stadionin osuudelle, mitkä on aitojen takana, missä myös niin lyhyempi kilparata tai normi, nykyään normimittainen kilparata. Älyttömän mielenkiintoinen paikka käydä katsomassa. Ikoinen rata ja katuosuus ja maailmassa on. Hienoa päästä näkemään tämmönen. Käydään katsoa vielä tuossa nopeasti, missä menee yli toi rata tuossa täältä normikatualueelta. Tuolla meillä ihan kohta edessä näkyy, niin tosiaan tuossa menee. Testirata juuri äsken vasemmalla, missä käy maastureita demoomassa. Ja itse asiassa karttingradat löytyy täältä sisältä ja vaivissa just sen karttingradan.